No niin, nyt täällä ollaan Veikkaustoreilla käymässä ja tässä tullut sitten tämmösiä spesiaalisettejä, tullut sitten merikarvia päiville, että näitä saa vaan sieltä spesiaali-ikilajitelmia ja näissä tullut sitten mukana pottukorakalaamitta ja sitten tullut pottukoratarra. Näistä on nyt painotettu ja täällä löytyy tämmönenkin koko, pikkunen snari koko tästä pottukoratarrasta, että näistä on tullut uusia ja kaikissa noissa pottukoraseteissä on sitten, mitä on myynnissä, niin aina on seteissä mukana nämä pottukoratarrat pienellä tai isolla ja kalamitta on aina kanssa mukana niissä seteissä, että nyt on painotettu uudet tarrat tänne ja näin. Mutta tosiaan merikarvia päivältä, niin siellä on pottukora special ikisettejä. Swingfishi on siellä, se on poistunut malli, eli niitä ei saa sitten mistään muualta. Niin merikarvia päiville kaikki vaan mukaan ja sinne tekemään löytöjä. Joo, tiellä ollaan Alajärvellä on tosiaan käymässä ja niin pikkuhiljaa niin suunnitellaan tässä tulevata avovesi kautta ja näin poispäin. Tiellähän on ikisenet tallella ja tavaraa on tullut tässä kevään mittaan koko ajan listeen hyllyyn ja settejä pikkuhiljaa ruvetaan, noita perhosettejä ja sitten jikisettejä ja haukisettejä tullaan monenlaisia kanssa sitten myyntiin. Myynti tai sinne tullaan pinturihauki, pinturipoppereita, niissä on poppereita mukana ja tällä tätä kaiken näköistä settejä kannattaa siltä verkkokaupan puolelta seurata. Sinne tullaan tässä varmaan lähiaikoinakin sitten tuommoinen perhokalastussetti, missä tullaan sitten perhot ja kaikki mukana, että pääsee vaikka sitten sitä sumaritaimenta pyytämään. Mutta ei mitään, jatketaan täältä harjoituksia ja rupeatellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.